Mä oon Henriika ja tässä on Astrid. Tänään meillä on vinkkauksessa Siiri Enorannan kirjoittama Kesämyrsky. Tämä kirja sijoittuu maailmaan, joka on hyvin samankaltainen kuin tämä maailma, missä me eletään. Ainoana erikoisuutena on tämmöiset lenturit, jotka liikkuu mystisen indikonimisen aineen avulla. Kirja ei kuitenkaan loppujen lopuksi keskity tähän kovinkaan paljon, joten mä en välttämättä lähtisi luokittelemaan tätä fantasiakirjaksi, vaikka tässä vallitseekin semmoinen mystinen tunnelma koko ajan. Kirjan päähenkilö on ihana Andrew. Hän on nuori poika, joka näkee kauneutta kaikkialla. Hän pysähtyy kuuntelemaan tuulen huminaa tai lintujen laulua ja nauraa ääneen sillä, että taivas on sininen. Kaiken kaikkiaan Andrew on vain kaunis, vilpitön sielu, josta ei voi olla pitämättä. Andrew on rakastunut Josh-nimiseen erittäin suosittuun poikaan ja sattuman oikusta hän pääsee viettämään kesää Joshin rikkaan perheen kartanolle. Joshilla on myös pikkusisko Penelope, joka kärsii vakavan trauman aiheuttamista mielenterveysongelmista. Kesän edetessä mysteerit ja salaisuudet alkaa paljastua, ja pian lukija saakin huomata, että kukaan tai mikään ei ole ihan sitä, miltä vaikuttaa. Tässä kirjassa on ihanaa esimerkiksi se, että päähenkilön homous ei ole minkäänlainen ongelma tai juttu. Se on vain olemassa oleva asia. Mun mielestä se on antanut myös tälle kirjailijalle vapauden kuvata tätä ihastumista jotenkin tosi vilpittömästi, aidosti ja herkästi. Vaikka tämän kirjan henkilöt on aika nuoria, niin tämä käsittelee melko rankkoja ja haastavia aiheita. Tämän teemoina on esimerkiksi petos, ystävyys, mielenterveys, oikeudenmukaisuus ja aikuiseksi kasvaminen. Kaiken kaikkiaan tämä kertookin ehkä siitä viimeisestä viattomasta lapsuuden kesästä ennen aikuiseksi kasvamista. Kesämyrsky on raju ja vimmanen kirja, joka on kirjoitettu todella sujuvalla kielellä. Tämä kannattaa ehdottomasti lukea, olipa sitten nuori tai aikuinen.